Terve ja tervetuloa seuraamaan uutta suunnistusvideota. Nyt ollaan Suunta-Jyväskylän kuntorasteilla omatoimiversiona Kinkoriutalla. Tämä on aika lailla samaa maastoaluetta, mistä on edellinenkin video kuvattu. Eli se, missä oli Topi Syrjäläisen nimi siinä otsikossa, että sais vähän katsojia. Mutta nyt ei ole mitään niin hienoa, nyt on vaan ihan perussuunnistusta ilman Topi Syrjäläistä. Mutta joo, ykkösrasti. Tommonen aika tiukka takarinen rasti sinänsä. Lyhyt väli ja paljon polkuja. Eli ei pitäisi olla mikään ihan älyttömän vaikea. Ja sitten vielä tuolla takana toi omakotitaloalue. Ajattelin, että kierrän vähän tältä oikealta mäkeä, mutta sitten tuli kuitenkin pikkasen liian oikealle. Katsoin tuolta, että talo tuli suoraan vastaan. Et rasti pitäisi olla vähän talon vasemmalla puolella. Ja sieltähän se löytyi. Varmaan päällähän ton olisi voinut ottaa tuolta vähän enemmän vasemmalta polkuja pitki. Sitten olisi tullut vaan vähän enemmän nousua. Veikkaan, että nopein olisi ollut suoraan. Kakkoselle olisi myös voinut ottaa alkuun polkua, mutta silloinkin olisi joutunut kiipeämään tonne mäen päälle. Ja siitä syystä lähdin sitten sitä suoraan, kun oli ihan hyväkulkusta metsää tässä. Tuolla näkyy jo tosi kaukana vähän vihreätä tuolla rastin vasemmalla puolella. Ja tuolla oikealla näkyy toi kivi polun vieressä. Ja tulinkin just sopivasti tähän polkujen risteykseen. Ja sieltä vilkasin vielä tonne oikealle. Koitin nähdä seuraavan rastiväli viivan vieressä olevaa kiveä, että mihin päin pitää lähteä. Joo, tämän rastin vieressä oleva kumpare näkyy niin kaukaa, että pystyy jo keskittymään seuraavaan rastiväliin. Ja tuolta toi kivi näkyykin nyt, mitä vilkasi äsken. Tarkoitus oli juosta sen vasemmalle puolelle. Tuosta muutama metri polkua alle. Aika iso polku kyllä, vaikka ei kartalla olekaan. Rasti nyt sinänsä helppo, kun noi pieni alue tuossa polujen ja piha-alueen välissä, mutta tuolla on vaan aika paljon noita kiviä, niin ei voi tietää etukäteen, että kuinka selkeä se lopulta on. Toi kivijono oli kuitenkin sitten ihan selvä ja tuolla näkyy tommonen puu kiven takana, tai tommonen keppi, niin tiesi, että siihen on varmaan viritelty lippu. En tiedä, oliko se keppi siinä rastin takia vai oliko sillä vai joku majanrakennus kesken, mutta luotiin, että siellä se rasti on. Tässä mä vähän oikeastaan aluksi ajattelin, että lähden suoraan, mutta jotenkin tää oli vaikea hahmottaa tää alku välistä ja en oikein tiennyt tosta, että mistä olisi kätevästi päässyt tolle suoralle reitin valinnalle. Ja jotenkin mä ajattelin, että mä olisin jo nyt tuolla polkujen risteyksessä, kun tästä tämmönen poikittainen polku tuli. Sitten katsoin, että se polku ei jatkukaan tonne mäkeen. Niin en varmaan sitten oo vielä siellä. Koitin vielä tuolta oikealta katsoa. Siellä oli semmonen joku rakennelma. Sitä ei ollut kartalle vielä päivitetty, niin en saanut siitäkään kiinni. Ja ajattelin vaan, että no, tossa on nyt jotain hämärää kartassa, että jatketaan vaan. Ja tässä oli tämmönen hyvä paikka nousta tonne metään puolelle ja eipä siinäkään mitään järkeä ollut. Olisi voinut ihan risteyksen asti juosta tietä pitkin, mutta sain nyt ehkä jonkun metrin tossa säästettyä. Sitten vaan polulle ja seuraava väli olikin jo ihan poikkeuksellisen pitkä kuntorastiväli, että pitkän matkan kisaa ei nyt olisi mikään älyttömän pitkä, mutta tämmöiselle 5-6 kilsan kuntorastiradalle oli kyllä pitkä väli. Ihan hauskaa vaihtelua sellainen, niin tässä sitten lueskelin sille välille reitin valintaa ja meni vähän vauhtikin aika hitaaksi, melkein kävelyksi. Kevyt treeni tää muutenkin oli, mutta tossa hidastui vauhti sitten vielä entisestään. Tää rastipiste oli tommonen
apukäyrän nenää, avokallion nenää ja niin kuin näkyy, niin maastossa oli kyllä tosi selkeä kohde, että näkyy erittäin kaukaa toi nenän muoto. Lippu ei näkynyt mitenkään liian kauas, vaikka se tällä puolella olikin, että se oli tuossa just jonkun puun takana. Mutta sitten tulee tää pitkä väli. Heti ajattelin, että tänne oikealle tästä pitää lähteä. Sitten vaan mietin aika pitkään, että menkö tonne vielä ihan tonne oikealle tonne yhtenäiselle tielle vai menkö tätä lähempänä viivaa olevaa tämmöistä katkotietä. Kuitenkin jotenkin ajattelin, että jos menen tonne isolle tielle, niin tulee aika paljon mäen laskemista tuohon alkuun ja loppuun sitten tietysti pitää kiivetä ne kaikki ylös ja jos menen tätä rastiväliviivan lähellä olevaa vaihtoehtoa, niin alussa tulee pikkasen nousua, mutta sen jälkeen onkin pelkkää alamäkeä. En tiedä, oliko loppupeleissä oikeasti nousumäärissä eroa näiden reitinvalintojen välillä. Mutta sitten yksi syy lisää tälle reitinvalinnalle oli se, että täältä kautta pääsee rastille, tai oikeastaan rastiympyrää ihan tietä pitkin, ja tuolta oikealta taas ei. Mutta en sitten tiedä siitäkään, että onko se rastille tulo tuolta vasemmalta yhtään nopeampi, kun siinä joutuu kiipeämään tuommoisen rinteen aukon reunalla. Sitä nyt ei ihan tuossa vielä karttapalalla kunnolla näy, mutta kohta näkyy. Laitoin vähän vauhtia tähän hommaan, kun tässä nyt ei ihan hirveästi mitään tapahdu tämän tiepätkän aikana. Tossa katsoin äsken 12 rastipisteen valmiiksi. Ties, että mitä sitten ottaa, kun tulee 12. Ja katsoin tuossa myös, että sinnehän pystyy tulemaan tätä samaa polkua pitkin, mutta vaan eri suuntaan. Et siinä suunnittelin jo yhden rastivälin reitinvalinnan etukäteen. Muuten oikeastaan vaan juoksentelin ja en miettinyt se enempää. Aina välillä koitin vähän katsella kartasta, että missä tässä nyt ollaan, mutta kuitenkin ajattelin, että tonne hakkuaukolle asti pitää juosta, niin ei ole sillä tarvetta tietää koko ajan, missä menee. Tässä vaiheessa isot kiitokset kanavan jäsenille. Sinne on nyt taas jäsenpuolelle tullut vähän uutta katsottavaa. Sprinttivideoita sieltä tällä hetkellä löytyy enimmäkseen. Yksi metsävideo myös. Ja sprinttejä taitaa lähiaikoina tulla sinne myös vähän lisääkin. Mutta joo, nyt mennään taas normaaliin nopeuteen. Tämä oli yllättävän paha kohta. Tämä oli tosi jyrkkä alamäki. Ja sitten piti koittaa jotenkin hahmottaa, että miten nämä polut tuossa menee mäen alla, että mihin suuntaan tässä pitää lähteä. Piti aika tarkkaan lukea karttaa. Lopulta löytyi kuitenkin tämä oikea ajoura täältä ihan sujuvasti. Mutta jos tuossa olisi vaan vaikka kisatilanteessa juossut vaan vähän liian kovaa ja ei olisi ihan tarpeeksi keskittynyt, niin olisi voinut jatkaa vahingossa johonkin väärälle polulle aika helposti. Katoin, että tuolla oikealla toi kivi, että vähän sen jälkeen kannattaa tästä lähteä. Ja tuolla näkyykin toi tien mutka. Sinne vaan sitten tähtäsin tästä. Oli pikku risukko siinä, mutta siitä pääsi ihan sujuvasti yli. Ja sitten ollaankin täällä tiellä. Niin sitä mä tuossa spekuloin aikaisemmin, että olisiko kuitenkin toi rastiottokin ollut nopeampi tuolta oikean kautta mäen päältä viivaa pitkin. Kun täältä päin kun tulee, niin on tuollaista tuplapystyvihreätä ja sitten muutenkin tommonen aika tiukka nousu. Vaikea sanoa. Livelogsista kun katoin, niin olin
olin ainakin tällä välillä kokonaisuudessa ollut ihan hyvä verrattuna kontrasteilla oikeana päivänä kävijöihin. Kontrastit oli torstaina ja mä kävin tekemään tämän treenin sunnuntaina. Siinä edellisenä päivänä oli ollut, eli lauantaina, 1500 metrin kisa. Siitä löytyy pientä videoklippiä tuolta mun YouTube-kanavalta Shorts-osiosta, jos haluaa katsoa, miltä se mun juoksu näytti siellä. Voin sen verran paljastaa, että ei se ihan loppuun asti tullut, mutta ei se mitään. Suunta Jyväskylän sivuilta tosiaan pystyy näitä kontrastikarttoja tilailemaan jälkikäteenkin, jos haluaa. Tai ainakin joidenkin päivien ajan kontrastien jälkeen, jos haluaa käydä itse tekemässä. Tuolla oli liput jätetty vielä metsää tätä varten. Se oli ihan hyvä. No kutosväli halusin päästä tuohon kivikkoisen ja jyrkänteisen kaistaleen yläpuolelle, mutta sitten kuitenkin pysyä tuon kuviorajan alapuolella, että siinä menee tommonen pieni vähän valkoisempi kaistale. Ja ajattelin, että se voisi olla ehkä nopeakulkuisin väylä tonne rastille. Tossa oli jonkin verran uraa, se vei ihan tänne hyvää suuntaan, mutta sitten se lähti kääntää tonne vasemmalle vähän enemmän, niin mä pidin sitten kuitenkin oman suuntani tässä. Ja oikeastaan tässä oli niin paljon tätä kivikkoa, että mä en ollut ihan varma, että olinko mä nyt siinä kivikon puolella vai valkoisen metsän puolella, mutta koko ajan kuitenkin pidin tuolla vasemmalla ton kuviorajan näköetäisyydellä, niin siitä tiesi, että on menossa ihan oikeaan suuntaan. Ja näköjään GPS:n perusteella mä nyt oon siinä valkoisessa metsässä. Tuohan tässä välillä tämmöistä ihan hyvää, mutta oli kyllä melkoinen kivikko tää koko rinne. Rastiotossa ajattelin, että kuviorajaa vaan seuraa ja poikittaiselle polulle asti ja sitten sieltä se tuleekin heti polun jälkeen. Eli aika lailla vaan päätyhjänä tässä kuviorajan vierellä sai kiivetä tätä mäkeä ylöspäin. Katsoin, että nyt alkaa vähän mäki taittumaan. Mä en jotenkin edes huomannut tuota polkua, vaikka menin se yli. Ihmettelin vähän, että mitä tässä nyt tapahtuu, ja sitten tulikin lippu vastaan. Siellä oli joku toinenkin omatoimisuunnista, ja en tiedä oliko pummaamassa tätä rastia. Jos tunnistat itsesi, niin käy ihmeessä kommentoimassa, että olitko pummaamassa tätä rastia. Oli kyllä tosi hämärä, itselläkin oli lähellä, kun mä en jostain syystä huomannut tätä polkua ollenkaan, mutta ei se mitään. Lähdin kuitenkin hyödyntämään sitä samaista polkua tässä seuraavalla välillä. Ei tossa oikein muita vaihtoehtoja ollut, että vaikka tää on vähän tämmönen hidas mutkitteleva ja aika tämmönen puustoltaan tukkonen polku, niin en usko, että olisi ollut mitään järkeä lähteä mihinkään muualle. Kun tässä pystyy kuitenkin loppuväliinkin jatkamaan samaa polkua. Ei nyt ihan rastille asti, mutta aika lähelle. Kyllä tuossa näköjään vauhti pikkasen kiihtyi. Mutta kyllä se vähän juostessa tuntui siltä, että aika hidasta on tässä kohtaa toi eteneminen, kun piti koko ajan noita puuoksia väistellä. Ihan hyvin tää uusi kamerakin näköjään tasoittaa tätä pomppua, kun juoksin tossa kuitenkin suht reippaasta vauhtia polkua alamäkeen, niin ihan kiva. No tässä tultiin sitten tämmöiseen haastavaa paikkaa taas, että polut risteet moneen eri suuntaan ja siinä oikeastaan piti vaan pitää omaa suunta ja
ei kannata ihan hirveästi noita yksittäisiä poluristeyksiä tällaisissa paikoissa lukea, että niistä ei ikinä tiedä, miten ne on karttaa piirretty, että mitä pätkiä on kartalla ja mitä ei. Tässä mä löysin tämän polun sillä, että mä katsoin tuolta ennen tietä olevan kive, että siihen pitää tähdätä ja polku lähtee siitä kiveen kohdalta suunnilleen. Se oli ihan hyvä taktiikka, ei tarvinnut hirveästi miettiä enempää. Pystyi pitämään homma yksinkertaisena. Sitten vaan tämmöisestä Y-risteyksestä vasemmalle ja tätä polkua saakin painaa sitten tonne melkeinpä sinne asti, kun polkua riittää. En muista, katoinko ensimmäistä kiveä kartalta, mutta varmaan, mutta ainakin tämän kiven mä katoin, että nyt ollaan lähellä sellaista paikkaa, kun joutuu polulta poistumaan. Ja enimmäkseen mä kuitenkin tuossa luin notkomuotoa, joka lähtee tonne vasemmalle. Se oli hyvin selkeä tuolla, kun juoksi polkua alaspäin, niin se näkyy siellä vasemmalla eessäpäin hyvin. Ja sitten toi ajouraristeyskin oli sen verran selkeä, että päätin lähteä siitä kohti rastia, että tiesin tarkan paikan. Ja sitten koitin vaan pitää mahdollisimman tarkan suunnan, koska ennen rastia ei ole oikein mitään luettavaa ja rastipistekään ei välttämättä ole kovin selkeä, niin pitää vaan periaatteessa kompastua lippuun. Ja sieltä se lippu tuli vastaan. Kivikkoa pystyi pikkasen näkemään tuosta maastostakin, mutta joo, se osui ihan hyvin, vaikka kepsi nyt näyttää, että ne olisi rastilla käynytkään. Sitten sai taas polkua vähän alle. Tarkoitus oli juosta tätä polkua tonne noin rastivälin puoliväliin asti. Tässä oli vielä ihan hyvin kartalla omasta mielestä ja sit vaan tässä jotenkin en meinannut ihan uskoa, että onko tää nyt se polku. En ollut ihan varma, että onko jo tuolla metään puolella vai onko vielä polulla. Mut sitten kun tulin tähän seuraavalle poikittaiselle polulle, niin sitten vähän hidasti ja varmisti, että joo, että kyllä mä polkua pitkin äsken juoksin ja on nyt siellä, missä pitääkin. Tässä oli tarkoitus ottaa vaan hyvää suunta kohti rastia, mutta jotenkin se jatko polun suuntaa vähän liikaa ja sitten huomasin vaan, että joo, tuollahan näkyy vasemmalla tommonen tää mäen huippualue, jonka takana rasti on, että pitääkin vähän korjata vasemmalle ja sitten alkoi paistaa toi notko tuolta ja siellähän se lippukin oli. Olin tässä alun perin ajatellut, että kääntäisin tonne takaisin mäen päälle, ettei tarvitsisi laskea tänne monttuun ollenkaan, mutta sitten kun toi lippu olikin niin alhaalla, niin ajattelin, että nyt kun tällä alhaalla ollaan jo valmiiksi, niin mennään nyt vaan tällä pohjalla näitä polkuja pitkin. Nämä hiekkakuopat on kyllä todella haastavia alueita, että niitä jos jossain kisoissa on, niin suosittelen kaikkia kyllä ottamaan tarkasti. Esimerkiksi tässä toi iso kivi tuossa vasemmalla oli erittäin hyvä kohde. Ei tarvinnut polkuja lukea niin paljon, kun ties, että nyt on tuossa kiveen vieressä. Ja sitten olikin aika selkeää. Pitää vaan oikein suunnan ja juoksee jotain polkua pitkin sinne päin, niin päätyi aika hyvin tänne kuopan kulmalle. Oli tää varmaan ihan hyvä ratkaisu pysyä täällä montun pohjalla sitten loppupeleissä. Nyt tulee aika haastava rastiotto. Tässä ei oikein muuta
suunnitelmaa ollut, kun pitää vaan juosta tonne rastia päin ja toivoa, että löytyy. Olisi ehkä voinut tästä jatkaa vähän tarkemmin suunnalla, mutta jotenkin toi pusikko tuossa oikealla ei houkuttanut yhtään ja toi kivikkoinen rinne, vaikka loppupeleissä se kivikkoinen rinnekin piti jostain kohtaa nousta ylös. Että se olisi kannattanut nousta tuosta vaan heti, niin olisi pysynyt rasti viivalla ja sitten olisi periaatteessa väkisi tullut rasti vastaan jossain vaiheessa, mutta lähdin täältä vähän kiertelee omasta mielestä parempia juoksuuria. Se vaan johti siihen, että mä en esimerkiksi tässä kohtaa tiennyt yhtään, että missä mä oon. Tai kyllä mä yhtään tiesin, mutta en tarkalleen. Ehkä mä vaan luotin sit siihen, että tuolla sit noista kivistä tai tuosta apukäyrän muodosta saisi itsensä kiinni. Sitten tässä mä tajusin, että eihän täällä voi kiviä lukea ollenkaan, kun täällä on kiviä ihan ainakin tarpeeksi. Ja ei oikein meinannut toi nenämuotokaan hahmottua, niin olin kyllä todella hukassa tässä. Tiesi, että rasti on jossain niin kuin tosi lähellä, ja siellä se oli. Olisi vaan pitänyt tulla viivaa pitkin koko ajan, ja sitten olisi vaan voinut juosta paljon vauhdikkaammin kohti rastia. Seuraavalle välille ajattelin, että kannattaa varmaan tuota tuplapystyvihreätä vähän vältellä, että lähtee pikkaset tonne vasemmalle päin tästä rastilta. Ja tuolla vasemmalla on myös noita tollaisia keltaisia viivoja, jotka menee kivasti alamäkeen, niin voisi koittaa sitä oikeanpuolimmaista hyödyntää ja sitten siitä vaaleanvihreän metään poikki laskee rastille. Ihan hyvä lähtösuunta oli kyllä, että viiva näyttää melko suoralta ja sieltä tulee kohta polkua vastaan. Sitten mennään tänne normaalin pystyvihreän puolelle ja jotenkin ootin, että tulisi kohta sitä keltaista uraa vastaan, mutta eihän mä tajunnut, että mä oon sen verran oikealla, ettei se tuu vastaan. No, ei tullut ura vastaan, niin sitten ajattelin, että lähdetään nyt vaan sitten laskettelee tonne pikkasen oikealle päin pikkuhiljaa, että ei tossa oikeastaan voi rastista ohi mennä kovin helpolla, kun vasemmalla tulee iso polku vastaan ja oikealla on sitten toi tommonen mäenmuoto, missä se rasti on. Näin tuolta vasemmalta tuo ison kiveen, joka on tuolla vaaleanvihreän kulmalla, niin siitä sai itteni tarkalleen kartalle tässä. Ajattelin, että on varmaan suunnilleen tässä pystyvihreä ja vaaleanvihreä puolivälissä, että tuolla oikealla näkyy aika paljon sitä maassa olevaa puuta ja tässä kohtaa oli sitten taas enemmän ylöspäin kasvavaa. Ja sitten kun päästään sitä tiheikön toiselle puolelle, niin näkyykin hyvin toi tommonen, mikä toi nyt on, nenämuodostelma tuolla, minne piti nousta. En mä noita pistekumpareita oikeastaan silleen hahmottanut, enkä edes yrittänytkään, kun ajattelin, että on aika lailla oikeassa kohdassa, niin rasti varmaan tulee vastaan ja sieltähän se tuli. Siinä oli suunnitelmana, että jos se rasti tuu vastaan, niin ainakin toi rastin alapuolella oleva pitkulainekumpare on sellainen pysäyttävä kohde, joka varmasti näkyy selkeästi. Sitten lähdin tuosta rastilta, niin ajattelin, että onpa hyvä ura muuten tässä avokalliolla, että täältä on varmaan mennyt monta rataa ja sitten tulikin tämmönen silta vastaan, niin sitten tajusin, että tämähän on varmaan joku pyöräilyreitti, että ei varmaan kannata luottaa, että menee ihan rastille asti.
Mutta reitti meni niin hyvään suuntaan, niin ajattelin, että noustaan nyt tätä polkua pitkin niin pitkälle kuin on järkevää. Koitin vaan pitää itteeni suunnilleen kartalla tässä ja oikealla olikin toi kuvioraja vielä tässä kohtaa ihan hyvin ja ajattelin, että kohta tulee poikittainen polku vastaan ja siinä pystyy taas vähän paikantamaan itsensä, jos oikean puolen kuvioraja hukkuu. Tuossa eessä toi kumpare oli aika tommonen selkeä, että tässä kohti tiesin, että nyt nousen siihen kumpareen päälle. Ja polku jatkaa edelleen just täydelliseen suuntaan. Tavoite oli päästä kiertää vähän tuota korkeinta kohtaa tuolta vähän vasemmalta. Nyt alkaa polku pikkaset taittamaan huolestuttavaa suuntaan. Et kuitenkin pitäisi vielä päästä aika reilusti vasemmalle. Että pääsisi tonne kartalla oleville poluille. Tässä aloin sitten miettimään, että kyllä se täytyy nyt polusta kohta luopua. Lähempä tästä. Se oli ihan hyvä polku kyllä niin pitkään, kun sitä iloa kesti. Se oli varmasti aika nopeuttava tekijä tossa, kun täällä on vähän pehmeitä välillä toi maastopohja, niin siinä oli kyllä vaan ihan jotain kovaa kiveä jalan alla, että auttoi varmaan ylämäen kiipeämistä ihan hyvin. Tässä olin hyvin kartalla, että tiesi, että tästä vaan tätä keltaista pitkin ja kohta pääsee tuohon ajouralle. Ja kivikin näkyy tuolla eessäpäin, niin se oli vielä semmoinen hyvä viimeinen varmistus, että nyt ollaan pyöräpoluilla sekoilun jälkeen sillä reitillä, missä pitikin olla ja suunnistus taas hallussa. Tästä piti vasta löytää polun risteys ja se olikin ihan selkeä homma. Ja polkuhan jatkui täälläkin ihan selvänä. Kohta tulee mahdollisesti jonkinlainen Y-risteys, jos oikealle puolelle lähtevää suomaa. Tossa se varmaan oli, mä en sitä ehkä juostessa edes huomannutkaan. Tää polku oli niin selvä, että ei ollut sellaista vaaraa ajautua siitä pois, varsinkin kun tää suonotko näkyy kyllä kauas ja rastilippu näkyy suunnilleen täältä. Mutta ajattelin, että menen vielä pikkasen matkaa tätä polkua ja sitten kun löytyi tämmönen hyvä reitti tästä, niin lähdin sitten kohti lippua. Seuraava väli olikin se, mihin mä olin jo suunnitellut reitinvalintaa jo vähän siellä johonkin 4 vai 5 juostessa. En ollut vaan ihan vielä päättänyt, että miten mä tarkalleen sen meen. Ne on haastavia tämmöiset rastit, kun ei tule ihan viivan suunnasta ja sit pitäisi saada tarkka lähtösuunta, mutta haluaa kuitenkin sillä, että ei joudu ihan pysähtymään siihen rastille. Tossakin olisi periaatteessa voinut vaan olla järkevämpi pysähtyä rastille ja ottaa ihan kompassilla se lähtösuunta, niin ei olisi tullut tällaista turhaa koukeroa. Koska tähän poluristeykseen olisi halunnut tähdätä. Niin en ollut vielä päättänyt, että jatkanko tästä rinnettä pitkin sillai loivasti tonne ylös vai juoksenko tästä polkua pitkin mäen päälle, mutta sitten tämä polku näytti niin kutsuvalta ja toi rinne ei ollut mikään kovin nopeakulkuisen näköinen, niin
oli aika helppo päätös pysyä vaan polulla. Olisi voinut säästää jonkun käyrän, jos olisi mennyt rinnettä pitkin, mutta sitten se olisi ollut varmasti aika paljon hitaampi kulkusta. Tässä oli tämmöinen aika heikko polku, mutta ihan tarpeeksi selvä kuitenkin, että sitä pystyy tollain huoletta juoksemaan. Tuolla eessä näkyy noi kivet, joita ennen pitää kääntyä. Ne oli kyllä tosi selvät, että oli just tommonen isompi ja pienempi kivi vierekkäin, niin ne näkyy kaukaa. Ja sitten tää polkukin oli lopulta yllättävän selvä. Sitten takas tälle tutulle isolle polulle. Tässä oli ihan hyvä itseluottamus, kun ties, että lippu näkyy polulle tosi selvästi, niin suunnittelin tässä sitten seuraavia välejä. Tuolla seuraavalla välilläkin on periaatteessa vähän jopa reitinvalintavaihtoehtoa, vaikka aika lyhyt väli onkin, että pystyy hyödyntämään noita ajouria tai sitten menemään melko suoraan. Tuossa katsoin, että joo, että nyt on tää edellinen avokalliokumpare, että sitten seuraavasta mutkasta pitää taittaa rastille. Tässä kuitenkin luin jotenkin karttaa vähän liian pitkään ja meinasin mennä ohi. Et ei mun ollut tarkoitus kiivetä tästä kumpareen päältä, että kyllä mun piti ennen kumparetta jo kääntyä rastille. Kaikki oli niin varmaa kuin voi vaan olla ja silti meinas mennä vähän ohi. No päätin sitten lähteä tätä väliä tuolta melko suoraan. Ajattelin, että menen suoraan tuohon poikittaiselle polulle ja sitä sitten ehkä pikkasen hyödynnän. Ja sitten oikaisen tosta vähän ehkä ton mäen päällisen yli tonne rastille vievälle ajouralle. Tässä oli hyvin kartalla toi jyrkänne tuossa eessä, oli ihan selvä homma. Ja tää avokalliokumparekin oli selkeä kohde. Sitten mä en oikein tiedäkään, että mitä seuraavaksi tapahtui. Lähdin tästä sitten tonne seuraavalle mäen huipulle. Mutta mä en huomannut tässä, että mä menin ton ajouraa yli. Nyt kameralta kun katsoin, niin kyllähän se siinä oli ihan selkeästi, mutta mä en vaan jotenkin sitä huomannut. Niin mä ajattelin, että mä oon tuolla lähempänä rastiviivaa ja että tästä vaan kohti suoraan alaspäin, niin sieltä tulee rasti vastaan. No ei alkanut rastia näkymään, niin aloin vähän ihmettelemään, että nyt kyllä tässä saattaa olla jotain hämärähommia. Vilkuili ympärille ja ei oikein mistään saa kiinni. Koitin tuolta rinteestäkin vähän peilata, että missähän kohti mä oon. No sit näin kuitenkin lipun täältä. Ja en todellakaan tossa kohtaa vielä tiennyt, että mitä tossa tapahtui. Oli jo toinen kerta tässä treenissä, kun en huomannut, että ylitin poluun. Siinä on näköjään tommonen kehityskohde itselle, että koittaa huomata ne polut. No eipä siinä.
Sitten vaan kohti seuraavaa rastia ja oli ehkä vähän huolimaton lähtösuunta, että ajattelin vaan, että menen tuolla kivasti alaviistoon tonne rinteeseen, mutta eihän mä lähtenyt laskemaan tarpeeksi, että pysyin tuossa aika samassa tasossa, vaikka olisi pitänyt laskea joku 5 käyrää alaspäin, niin en sitä hoksannut ja ajattelin tässä vielä, että on varmaan ihan hyvin menossa kohti rastia. Sitten tuli tämmönen ura tästä ja vilkasin tonne alaspäin ja katsoin, että hetkinen, että rastihat tuolla noin alhaalla. Että miten mä nyt tällä tuli vinoa. No jälkikäteen katsottunahan se nyt oli ihan selvä, että mä en lähtenyt tarpeeksi laskemaan tota rinnettä. Eikä ollut kompassikaan siinä mukana ollenkaan. Et vähän ärsyttävät nämä pari viimeistä rastia, kun tuli tollaisia aika niin sanotusti hölmöjä virheitä. Tai kaikki virheethän nyt yleensä on aika hölmöjä, mutta nämä oli kyllä erityisen hölmöjä. Mutta eipä mitään, kiitos kun katsoitte videon ja nähdään sitten seuraavalla videolla. Moro!